Niin tän on Storebro Havsörn 32-jalkainen, joka me ostettiin huutokaupasta näkemättä. Joo, vene on Afrikan mahonkia, 21 millistä lankkua tai lautaa. Ja kansi on Bangkokin tiikkiä. Ja hito hyvät muodot. 32 jalkaa tosiaan ja Storebron telakalle Ruotsissa vuonna 1962. Ja ollut nyt tosiaan 4 vuotta kuivilla. Meillä on tässä projektissa ylä- ja alaraja niin kuin tässä tavoitteissa. Yläraja on se, että me osallistutaan elokuussa Viaporin tuoppiin, puuvene-kisaan, valkoisissa lavapuvuissa ja voitetaan luokkamme. Ja alaraja on se, että meille tulee todella hieno juhannuskokko. Jaha, päivä on kauneimmillaan ja työt jatkuvat Havsörnillä. Pellavaöljyä ja puutärpättiä ja niin edelleen. Mitä tää koko vene skrapataan ja mitäs sitten? No sitten tätä pellavaöljyllä vedellään ja Toivotaan parasta työtä. toivotaan parasta, jos laitetaan, mikäs se on, lyijymöniä ja Joo. sitten laitetaan primeria, sitten laitetaan jotain. No niin, ja oliko se tätti joku vielä? Tättiä laitetaan sinne, Joo. sinne rakoihin ja sitten turvo otetaan. Ja Turvooksiin ja joo. meillä on tätä vähän skrapattu jo, mutta... Joo. Kun se tässä 60 vuotta on ollut, niin kyllähän sillä vähän jotain tarvitsee. Niin. Oliko tää Ahterin niinku semmonen eniten jäntskä se on juttu? vaikea, se on meidän mielestä vaikea, mutta kaikkien mielestä se turpoo sitä. Oh, kyllähän tommonen turpoo. Tai pitää toivoa. Äitienpäivä lähestyy. Havsörnenin 3. skrapauspäivä. Nyt rapataan pohjaa tässä. Ja meillä on täällä työmies jossakin täällä. Skrapausta kuuluu. Hän on iso ahterissa. Hei Jaakko, miten menee? Hei, terve vaan kaikki. Tää on nyt se vene Ahteri, tämmönen tila täällä 65 asteen kulmassa pystyy jet-asennossa Aivan. olemaan ja mulla on tässä kraava. Ja mä käyn nyt läpi täällä jokaisen puun palan huolellisesti, että siinä ei oo yhtään enää vanhaa väriä. Tälleen joka puolelta se pitää mennä. Joo. Sitten sen jälkeen imurointi ja pellava lykäsit. Niin. Mikäs tässä on niinku tarkoitus tällä työllä? Millä? Tällä skrapauksella? Ai! Se on se maali. Tää tulee konturasin mahonkin. Näkyykö se kameramies siellä? Saako se kameramies näkymään konturasin mahonkin tossa? Niin se tulee esille sieltä. Ja siitä se imee, se raaka pellaväylä imee itsensä läpi. Ja toi ilkeä rako tossa, joka näkyykö kamerassa? Se pitäisi saada umpeen. Joo. Yksi näistä raoista on tässä kohtaa. Selvä. Joo, niin tämmöstä mä oon tehnyt tässä nyt 3. päivä meneillään ja kaikki on okei. No niin, siellä on rakotulkki kaverilla ja mihin työtarkoitukseen tässä rakotulkkia tarvitaan puuvenehomma? No joo, tässä on katos niin kun on näitä rakoja tässä pitkin venettä, kun tää on ollut kuivilla, niin nämä raot täytyy putsata irtonaista liasta pois, jotta tämä sitten kun tämä turpoaa, niin se että turpoaa tasaisesti ja nämä pitää vettä nämä raot ja
Ja tähän täytetään semmoisella mehiläisvahapohjaisella tavaralla, ettanilla tai teetillä ja sitten tää on nyt 0,3 tää rako tässä, että aika pieni rako kuulemma. Nää pitäisi saada pitämään vettä. Joo. No niin, tutustutaan hieman, miten se veneenrakentajien lauantai-ilta edistyy. Pyykkikone pyörii siellä, työvaatteita pestään. Olohuoneessa ei ole ketään. Täällä ruokapöydän ääressä kapteeni. Joo, mikäs tilanne? No tilanne on sellainen, että meillä olisi tässä Ettania, joka on tää Båttetningsmedel Tetar kallt allt. Mikael R. från Sverige. Mehiläisvahaa ja tervaa ja pelovaöljyä. Tämä tilkitsemisaine ettanin laittaminen tänne sisäpuolelle, niin se on myös mahdollista. Ja niihin paikkoihin, mihin pääsee, niin kannattaa laittaa. Ja nyt tämmöisiä paikkoja, täällä on joitain paikkoja, mihin ihminen pääsee ja moniin paikkoihin ei pääse sitten kuin rotta ehkä ryömimään. Ja täältä on hyvä laittaa, lämmitetään, levitetään saumaan ja sitten vielä se voi jopa vähän niin kuin sulattaakin sinne saumaan. Ja sit se valuu sinne koloon, niin se menee vähän niin kuin lävittekin. Samalla lailla kuin tuolla sisäkin puolella tänne tätä ettania lämmittää kuumalla pyssyllä, se on paras tuossa peltiastiassa lämmittää, että se on vähän pehmeämpää. Lastalla sitten vedetään se siihen ja sitten sen saa vielä vähän tasittua. Leviää paremmin kuin vähän lämpöisen lastalla vielä tasii sen siihen. Ja vähän lämpöä päälle, niin sivuvalossa näkee, että ai, hyvältä näyttää ja sauma on ehjä. Näin nämä saumat vedetään. Ulkoa pääsee kaikki paikkojen keinoin, niin täältä pitäisi olla niin kuin täysin yhtenäinen se sauma. Risottoa tässä keitellään. Oikein hyvän näköistä. Jaska on tässä tämmöistä tehnyt. Mun makuni tässä on kyllä liikaa herneitä, mutta Jaakko on sitä mieltä, että risottoon kuuluu herneet. En tiedä, mun mielestä siinä pitää olla maissia enemmän. Kana on kanssa aika hyvää. Joo, no katsotaan tätä 20 beettaa vuodelta 2005. Ja tää tarinan mukaan niin tää lähtee Laakesta käyntiin ja on melko uusi. Aha. Ja tämähän hyvältä näyttää. Katsotaan miten se pyörii. Joo, tässähän onkin nyt vähän se mielenkiintoinen juttu, että tää on täysin jumis. Irrotetaan vähän niinku venttiilikoneistoa, kun Aha. no, tässä on nyt kannenpultit olisi niinku auki.
No nyt on naputettu vähän irti tätä kantta ja Niin. taisi nyt kähtää jo. Nyt liikkuu kansi, mutta itse kone liikkuu. Kone pysyy paikalla, katsotaan miten tää tapahtuu. Joo. Oho. Vähän ahistaa jostain, mutta Nyt siellä mies nostaa. Ja aha, nyt me ollaan niinku kannen alla ja tällaista. Okei. mitäs täällä puhutaan? No joo, tässä on nyt 3 mukia, jos tässä nyt näkyy. Nämähän on siis jumissa. Joo. Sen täytyy olla jumissa, joo. Tuossa keskimmäisen männän päällä on vähän tuossa karheuttakin, mikä siinä. Nämä on jumissa ja nyt me ollaan niin kuin naputellaan ja sitten me käytetään tätä WD-40 penetranttia. Tää on hyvä deodorantti tähän tarkoitukseen. Ja sitten vähän tutkaillaan, että alkaisiko mäntä liikkumaan. Tuossa on toinen. Otetaan tosta tommosen pienen siivun, katsotaan. Tää on välimittaus. Kone on diesel 3-sylinterinen Beta Marine ja se on ajettu siihen rantaan tarinan mukaan, mutta se on jumissa kuin faan se kone. Nyt on otettu kansi pois ja sylinterit ei ole ruosteessa ja nyt on koivuhalko laitettu siihen yhden männän päälle ja Aksu hakkas sitä, poika hakkas sitä, kun sanotaan enempää ei ihminen voi niinku hakata. Ja me ollaan saatu ne männät liikkumaan 2 senttiä, mutta se edelleen niinku on jumissa. Se ei niinku pyöri kampiakselin päästä niinku mutterilainen 0,5 metrin varrella. Mikä helvetti on? Ja ei niinku näy semmoista siinä sylinterissä mitään semmoista niinku jumalatonta skraadia eikä semmoista kauheata kiinni leikkaamistakaan. Niin, joo. Onpa sulla ongelma siinä nyt. Akku on nyt kytketty. Se menee sitten tonne koneelle. Ja koneelta se lähtee sitten tonne koelautaan. Ja Aksu voisi sieltä koittaa sitten vääntää. Ja katsotaan mitä tapahtuu täältä, kun kytketään startti päälle. Laitetaanko? Laitetaan päälle. Joo, kansipahvi nyt paikalla tuo O-rengas tuolla. Eihän tähän mitään muuttua, kun kansi nyt sitten kansi paikalleen. Ja. Nyt on kannen kiristys ja keskeltä aloitetaan ja momenttia vain on laitettu 40 Nm ja jännittävää puuhaa tämä on. Joo. Niin 30 sekuntia. Joo. Joo. Oi vitsi, masinisti.
Ai vitsi. Kennetille kertoo ilouutiset. Joo, pitää kertoa. Tässä on nyt meneillään turvotus täällä. Ja tää on vielä telakalla tää vene, ei olla vielä vedessä. On niinku vedetty pohjaan myrkyt ja muut aineet ja vene on siinä mallissa, että voidaan alkaa turvottamaan. Ollaan pantu mattoa ja hesaria ja kangasta ja kaikkea tänne paikkoihin, missä vesi ei pääse lillumaan. Ja pilssi me täytetään sitten siihen että mahonkikalusteeseen asti tohon kohtaan, että saadaan 30 senttiä vettä. Ja tästä nyt turpoo. Tää alus vuoti ihan 10, nyt tai seuraava päivä. Tää vuotaa nyt vähemmän, mutta vielä se yön aikana pilsin tyhjentää. Tätä varmaan jatkuu muutama viikko, uskoisin. Tässä nyt kun odotetaan tätä turpoamista tässä, niin keitetään kahvit ja koska nämä vesiletkut on kaikki tuolla ylhäällä, niin tehdään tämmönen venemiehen liike, että kun tää vuotaa tästä, niin otetaan kahvivedet tästä. Tämähän on hiton kätevä tällainen muuten. Kun sä asut täällä Paraisilla, niin mitä sanot? Tulisitko joka toinen päivä kastelemaan venettä sisällä? Kuinka pitkän ajan? No, se on hyvä kysymys. 1,5 viikkoa. Nyt on torstai, niin 1,5 viikkoa. No, jos sä konjekkipullo ostat mulle, niin siinä mä on tullut. Minkälainen konjekkipullo? XO. XO, selvä. 2 viikkoa on nyt mennyt turvotusta, eli telakalla pilssiin vettä. Ja nyt seurataan vähän, mitä se turvotus on onnistunut täällä. Ja tässä nyt näkee selvästi, että siellä laudanraossa, missä on sitä ettania mehiläisvahaa, niin sieltähän se mehiläisvasa pursuu pois sitä mukaan, kun lauta turpoo tyylikkäästi. Eli tästähän näkee, että ei sinne väliin kannata mitään tuommoista sikafleksiä laittaa. Sehän ei tulisi ulos tuolta ja se hajottaa sitten veneen kaaret. Iltapäivää, orastavaa iltapäivää kaikille. Me olemme täällä Airiston telakalla. Tässä on pienet viime hetken valmistelut menossa. Timo ja Jaska laittaa huomenna iltapäivällä paattia veteen. Se ei ole 4 vuoteen käynyt täällä teltan ulkopuolella. Nyt te pääsee ekaa kertaa. Ensimmäistä kertaa satama-altaasta ulos.
vuorokausi ollaan tässä turvoteltu ja mennään tuohon 2 kilometrin päähän Vierasveden satamaan. Ensimmäinen yö vesillä oikeastaan käytännössä. Edellinen oli satamassa tuolla Telakan satamassa siinä santapihan ääressä, mikä oli hyvä, että jäätiin niin yhdeksi yöksi siihen, koska tänne tulo oli hiukan sanotaan jännittävä, uppoava vene ja sitten moottori on merestä nostettu vähän tyylillä. Ja nyt on ensimmäinen kahvihetki tässä niin kuin merellä voidaan sanoa. Ja Airistolla tosiaan Huppu on siinä laatikossa odottamassa aggregaatin kanssa, mutta ei ole tarvittu. Mutta kyllähän se vähän jännää eka kerran tämmöisellä ihan tuntemattomalla vedellä, tuntemattomilla vesillä, tuntemattomalla tekniikalla mennä. Mutta me ollaan täällä ja tää on nyt kiinnitetty rantaan ja me katsotaan, jos tuossa olisi sauna. Isopori on nostettu ensimmäistä kertaa ylös ja Fokka on nostettu ylös nyt ekaa kertaa laiturissa. Joo, Högsööraan ollaan menossa nyt. Ja Mennään purjeilla, kun me ollaan purjevene ostettu. Tää on ihan älyttömän hyvä vene. Tää nousee niinku tuuleen. Matka jatkuu kohti Hangon vesiä. Tuuli on varmaan metri sekunnissa ja aluksen nopeus on varmaan solmun nopeudella mennään. Ja tietenkin kaikkia menee tietenkin purjeella. Purjeet on siinä. Ja aivan jumalattoman kaunista paikkaa koko alue. Ei mökkiä missään ja jotain lintuja ja luotoja vaikka kuinka paljon. Lähestytään Baarsundia. Tuulta on lounasta 3 metriä sekunnissa. Meillä on nopeus 2 solmua. Vene kulkee kuin unelma. Ei juurikaan tarvitse edes tuulta. Keli on hieno. Mites kommentoisit tätä purjehdusta ja venettä? vene on täydellinen. No niin, pieni testipurjehdus tässä näin. Sepuski tuli testamaan. Mitäs tää toimii? Toimii oikein hyvin. Joo. Bogasäärin vesillä. Oltiin eilen purjehtimassa ja tänne onkin nyt tullut tämmönen pikkunen vuoto, tommonen pikkupojan pissi. Mitenköhän nämä hommat on ennen vanhaa hoidettu? Tämän kirjan mukaan Kokkolassa 1640-luvulla ajateltiin näin. Vuotoja voitiin tilkitä vaikkapa muurahaisilla. Tällöin muurahaiskeoilla tai sahajauhoilla täytetty kori laskettiin pitkän seipään avulla veteen ja ujutettiin aluksen kylkeen tulleen reijän kohdalle. Korista tihkuivat jauhot ja neulaset imeytyivät vuodon mukana saumaan ja tiivistivät sitä toviksi. Voisiko tässä olla ratkaisu vuotoon? And the solution that I was taught by somebody in the UK was you get some fine sawdust. Doesn't matter which wood it comes from particularly, I think, but you need some fine sawdust. You put it in a tin can, something this size. You fix the tin can to the end of a stick so you can get it underneath the boat. Okay. And you put the can in the water and you turn it over so that the bottom, the open bit of the can is facing downwards and the sawdust will be trapped inside. Yeah. Can't get out. You push it under the boat, you turn it right way up
so that the water goes into the can, the sawdust floats out, underneath the seams where you have a leak, and the sawdust gets sucked into the space where you have the leak. Sitten tämmönen asento, mä koitan ton. Haluatko mä pidän sitä täällä? Se olisi happoa. Mitä mahtuu liian montaa kättä tänne? No niin, nyt mä työnnän sen taas sitten ton alle. Etsitään se köli. Siinä. No, katsotaan miten tää kävi nyt. Nyt mä vähän huljuttelin tuolloin käsken. Joo. Hirveän No hyvä niin. Seba. Paljonko jäi? Ei mitään. Mahtavaa. Herran jestas sentään. Tässä oli äsken semmoinen pikkupojan pissavana. Nyt Jaska ja Artsi laittoi sinne 3 hillopurkirista tonne meren puolelle niin sahajauhoa. Ja nythän sieltä tulee siis ihan tippa. Hyvänen aika. Ja ne laittoi sen siis niin kuin minuutti sitten. Kohti maalialuetta mennään. Se ykkönen on seuraava. Maisema aika hyvän näköinen. Kollegat hinauksessa. No niin, siinä on kilpakumppanit aika lähellä, mutta tasaväkisesti mennään. Nyt päästä menemään päällä. Mitä päällä? Okei. No niin. Suhteellisen lähellä mennään. Mitäs me päästiin varmaan yli maaliviin jo äsken vai? Kyllä. Oi. Siitä on rasvaa. Elikkä Viaporin tuopista. Viaporin tuopasta läpi 2023. Tavoite on saavutettu. Tavoite on saavutettu.